Joskus on niin hiljaista, että kuulen pölyn laskeutuvan. Joku väitti, että maailmaan mahtuu enemmän pölyä kuin ääntä, mutta entä jos ne liittyvät tiiviimmin toisiinsa? Ehkä maailman syntyessä kuului niin kova, kaikki inhimilliset havainnointikyvyt ylittävä ääni, että se soi edelleen. Ja siksi aina astuessani tähän autotalliin löydän uusia pölypartikkeleita. Tosiasiassa pöly on vain merkki siitä, että aikaa on kulunut. Kallisarvoista aikaa. Jos sitä voisi ottaa käteen ja painaa sormia vasten, se tuntuisi samalta kuin pöly. Kiistatta hauras, mutta samanaikaisesti elämää suurempi. Riippumatta siitä, miten kauan olen täällä, pisimmilläänkin se on vain hippunen historiaa. Voisinkin syyttää aikaa, tai ainakin sen lyhyyttä, siitä, että on niin vaikea saada asioita valmiiksi. Astun säännöllisin väliajoin tähän talliin ja on kuin kaikki alkaisi joka kerta alusta. Mutta intoilun sijasta naljailen itselleni kyvyttömyydestä muistaa, mihin suuntaan kääntämällä mutteri aukeaa. Viljelen ironisia huomioita kulkuneuvon eettisestä kestävyydestä. Se ei liiku, siispä se ei levitä saasteita. Piirtelen sen pölyiseen pintaan kyynisiä lauseita. Kaukonäköisintä olisi lopettaa tähän, sillä tuskin autoon minun jälkeeni kukaan koskee. Tai näkee siinä mitään niistä asioista, joita itse näen. Todenmukaisempaa olisi ihmetellä, että miten kukaan voisikaan nähdä. Ensimmäinen autokyytini oli tällaisessa Volvossa. Varhaisimmat lapsuusmuistoni sijoittuvat tällaiseen autoon. Tämä ei ole sama, mutta entä sitten? Edes lapsuuskuvia selaamalla en pääse yhtä liki mennyttä, niin kuin painamalla käteni vasten tämän kulkupelin huolimattomasti kittaamaani pintaa. Muistikuvia reunustava viattomuus viehättää. Se on todellisempaa kuin mikään hippunen pölyä tai aikaa, mutta sitä varjostavat myös ristiriidat. Totuus on, että kaikki muistikuvat eivät ole kauniita. Kaikkiin hetkiin ei tee mieli palata. Se on välttämätöntä, vaikka hidastaakin etenemistä. Tämä on minun historiankirjani, johon tehtäväni on valmistaa edelleen uusia lukuja. Ehkä saat ne nähdäksesi ennemmin kuin myöhemmin. Terveisin Aleksi.